Terve, mä oon Lauri Erlund Panasonicilta. Tulin pokkaamaan tämmösen vuoden matkakompaktikamera Euroopassa palkinnon TZ100 kompaktikamerasta. Ja oikeastaan halusin sanoa tän 4K-foto-ominaisuuden, mikä tässä kamerassa on. Eli 4K-videokuvasta voidaan kropata yksi freimi kerrallaan, jotta saadaan 8 megapikselin stillikuvia. Sitten TZ100:ssa kuitenkin on Leican brändäämä linssi, tarkoittain, että viimeisen päälle laatu vehje. Ja oikeastaan siinä niin kuin kaikki, mitä haluan sanoa tästä. Käykää ihmeessä katsomassa netistä lisää osoitteesta www.panasonic.fi.